You are listening to Jesus is Lord Radio, broadcasting live on 105.3 and 105.9 FM and through the global World Wide Web. This is a program for the Finnish-speaking audience. I'm Pastor Anna Anttila. Kuuntelet Jeesus on Herra -radiota ja tämä on live-lähetys täältä Kenian Nakurun studioilta ja tämä on kirje Suomelle. Näen, että olette tulleet kuulolle Vantaalta, Kouvolasta, Tampereelta, Lahdesta, Helsingistä ja ympäri Suomen. Ja tänään puhumme siitä historiallisesta Grand Mega -sunnuntai-kokouksesta, joka oli eilen sunnuntaina täällä Keniassa Nairobin keskuspuistossa. Ja haluan lähettää terveisiä kaikille teille suomalaisille. Tervehdin kaikkia teitä Suomessa. Ja sanomani teille on se, että lopun ajan herätys, joka oli luvattu Raamatussa, on nyt virallisesti meneillään. Perustuen siihen, mitä olen tänään täällä nähnyt täällä Keniassa näiden vuosien aikana ja jälleen kerran eilen, voin julistaa seuraavaa, että Raamatun kaikista luvatuin lopun ajan herätys, joka valmistaa tietä Messiaan loistelijalle tulemukselle, on virallisesti käynnissä. Ja hyvät kuuntelijat, tiedättehän, että tällaisina päivinä, kun Herra vuodattaa kirkkautensa maailmaan, kuten Nakurun menen kaissa, on aina tärkeää kuulla, mitä taivas sanoo juuri nyt. Olen täällä Keniassa voidakseni raportoida suomalaisille kaiken, teille suomalaisille, mitä näen täällä liittyen tähän lopun ajan herätykseen ja kaiken sen, mitä Herra sanoo hänen valtaistuin salistaan taivaasta. Ja antakaa, kun luen teille Haggai 2 ja jakeet 6-9. Eli Haggain kirja luku 2 ja jakeet 6-9. Ja siellä sanotaan näin: sillä näin sanoo Herra Sebaot, vielä vähän aikaa ja minä liikutan taivaat ja maan, meren ja kuivan. Ja minä liikutan kaikki pakana kansat ja kaikkien pakana kansojen kalleudet tulevat, ja minä täytän tämän temppelin kunnialla, sanoo Herra Sebaot. Minun on hopea ja minun on kulta, sanoo Herra Sebaot. Tämän temppelin myöhempi kunnia, kirkkaus, loisto on oleva suurempi kuin aikaisempi, sanoo Herra Sebaot. Ja tässä paikassa minä annan valita rauhan, sanoo Herra Sebaot. Joten, rakkaat kuuntelijat, Raamattu lupasi, että jälkimmäinen kirkkaus olisi suurempi. Ja me näimme valtavan myöhemmän kirkkauden Nakurussa, kun kirkkaus loisti hänen palvelijoihinsa, kun ylistäjä ylisti laulua, jonka nimi on 4 päivää myöhässä, ja totisesti se oli massiivinen kirkkaus, jonka näimme. Ja myöskin haluan sanoa, että totisesti eilinen kokous oli kaikkien sunnuntaikokousten äitikokous ikinä. En osaa edes kertoa, kuinka mega tämä kokous oli. Voisiko Helsinki, Jyväskylä, Tampere, Turku kokoontua tällä tavoin? Näin valtameren tuoleja silmin kantamattomiin. Totisesti tämä oli suurin sunnuntaikokous ikinä. Näin myös monien kansakuntien lippuja paikan päällä ja myös Suomen lippu liehui siellä. Rakkaat, kallisarvoisat kuuntelijat, kuinka toivoisin, että Suomi voisi nähdä tämän saman. Mutta Suomessa olemme niin kiinni rahassa. Minun työni, minun autoni, minun kotini, minun kesämökkini ja lomamatkani. Olemme niin kiinni tämän maailman asioissa, tässä maailmassa. Sanomme, että ensin nukun 8 tunnin yöunet ja sitten minulla on aikaa Herralle. Ensin syön lounaan ja sitten minulla on 20 minuuttia aikaa Herralle. Totuus on, että Suomessa meillä ei ole aikaa Herralle. Emme ole tarjolla Herralle. Syy, miksi Herra on rakastanut Kenia, on se, että he ovat olleet yksinkertaisesti tarjolla Herralle.
Ja nyt näemme tämän suurimman herätyksen. Ja siunatut kuuntelijat, olen oppinut muutamia asioita täällä. Numero 1. Huomioimalla ne Herran 2 sanan saattajaa. Numero 2. Sitä kautta he vastaan ottivat myös sanoman ja ymmärsivät sen sanoman painoarvon, että Messias on tulossa. Ja numero 3. He ovat nöyriä ja nöyrtyneet. Tohtorit, lakimiehet, kirurgit, keitä vain he ovatkaan, he kunnioittavat Herran palvelijoita. Ja Jumala antoi heille suurimman herätyksen ikinä koko maailman historiassa. Ja luetaan seuraavaksi Johannes 2, jakeet 1-11. Eli Johannes 2, jakeet 1-11 sanoo seuraavasti. Ja kolmantena päivänä oli häät Galilean Kaanassa, ja Jeesuksen äiti oli siellä, ja myös Jeesus ja hänen opetuslapsensa olivat kutsutut häihin. Ja kun viini loppui, sanoi Jeesuksen äiti hänelle, heillä ei ole viiniä. Ja Jeesus sanoi hänelle, mitä sinä tahdot minusta, vaimo? Minun aikani ei ole vielä tullut. Hänen äitinsä sanoi palvelijoille, mitä hän teille sanoo, se tehkää. Niin oli siinä juutalaisten puhdistamistavan mukaan 6 kivistä vesiastiaa, kukin 2 tai 3 mitan vetoinen. Jeesus sanoi heille, täyttäkää astiat vedellä. Ja he täyttivät ne reunoja myöten. Ja hän sanoi heille, ammentakaa nyt ja viekää edeskäyvälle. Ja he veivät. Mutta kun edeskäypä maistoi vettä, joka oli muuttunut viiniksi, eikä tiennyt, mistä se oli tullut. Mutta palvelijat, jotka veden olivat ammentaneet, tiesivät sen, kutsui edeskäypä yljän. Ja sanoi hänelle, jokainen panee ensin esille hyvän viinin, ja sitten kun juopumat huonomman. Mutta sinä olet säästänyt hyvän viinin tähän asti. Tämän ensimmäisen tunnustekonsa Jeesus teki Galilean Kaanassa ja ilmoitti kirkkautensa, ja hänen opetuslapsensa uskoivat häneen. Siunatut kuuntelijat, tämä on se jälkimmäinen vahvempi ja parempi viini eli herätys, jonka Raamattu lupasi. Se vahvempi, jälkimmäinen, parempi viini virtaa juuri nyt Kristuksen seurakunnassa. Joten, rakkaat ihmiset, Messias on tulossa. Katsokaa niitä väkeviä, shokeraavia ihmeitä auringossa, joita Herra näytti Nakurussa. Joten tämä historiallinen sunnuntaikokous tulee tällaisena aikana, kun olemme juuri nähneet ne superloistelijat Jumalan mega-ihmeet Nakurun Menenkai kakkosessa. Kuinka siunattu aika Kristuksen seurakunnassa ja kuinka siunattu maa Kenia on. Sillä Nakurun Menenkaissa Herra loi jopa 2 aurinkoa ja toi ne suoraan kokouksen yläpuolelle, jossa ne 2 Herran loistelijainta ja väkevintä profeettaa saarnasivat. Tämä on raamatullisen mittakaavan ihme. Ja itse kuulin tämän profetian ennalta, kun ne 2 Herran väkevintä profeettaa antoivat profetian ennen kokousta. Se oli profetia 2 auringosta, jotka ilmestyisivät ja se profetia täyttyi. Luen seuraavaksi Luukas 21 ja sieltä jakeet 25-28. Eli Luukas 21, jakeet 25-28 sanoo seuraavasti. Ja on oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä, ja ahdistus kansoilla maan päällä, ja epätoivo, kun meri ja aallot pauhaavat, ja ihmiset menehtyvät peljetessään ja odottaessaan sitä, mikä maan piiriä kohtaa, sillä taivaitten voimat järkkyvät. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä suurella voimalla ja kirkkaudella. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne,
sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Rakkaat ihmiset, tämä on kirje Suomelle, ja olen pastori Anna Anttila, ja nyt pyydän, että mennään hetkeksi ylistämään, ja sitten jatkamme. Kuuntelet kirjettä Suomelle, ja olemme saaneet Tuulikki Mäkelältä kommentin tähän ohjelmaan, jonka luen teille nyt. Ja Tuulikki Mäkelä kirjoittaa seuraavasti: rauhaa ja tervehdys kaikille kuuntelijoille Tuulikilta Halikosta, eilisen Nairobin keskuspuistosta tulleen live-ohjelman jälkeen olen kokenut, että Herran henki on hyvin lähellä. Aivan vapisuttaa ja pelottaakin, kuinka lähellä onkaan Herramme Jeesuksen tuleminen, kun hän tulee kirkkaudessaan, kunniassaan ja rakkaudessaan noutamaan omiaan. Niin, noutamaan omiaan, olemmeko valmiit? Ja Tuulikki sanoi, että saimme siis nähdä ja kuulla suorana, kun Herran väkevimmät profeetat julistivat sanaa Kenian pääkaupungin Nairobin keskuspuistosta. Kuulimme muun muassa Herran väkevimpien profeettojen 15. tammikuuta vuonna 2017 saaman näyn seurakunnan ylöstempauksesta ja alas taivaalle lasketuista taivaan portaista.
ja saimme myös kuulla, miten 11. maaliskuuta vuonna 2018 täyttyi edellä sanottu ikuisuuden portaiden laskeminen alas taivaalle, ja miten Nakurun kansainväliseen pastorikonferenssiin kokoontuneet kuulijat saivat nähdä nämä portaat. He saivat kuolevaisilla syntisillä silmillään katsella ja tallentaa kameroilleen osan ikuisuutta, miten suurta ja peljättävää tämä onkaan. Ja tuulikki jatkaa sanoen, että kun näki sen valtavan suuren joukon, joka oli kokoontunut Nairobin keskuspuistoon kuuntelemaan Herran sanomaa, tajusi taas kerran, että elämme historiallisessa, profetaalisessa ajassa, jonka kaltaista ei ole koskaan aikaisemmin Raamatun eikä ihmiskunnan historiassa nähty. Jumala on armossaan antanut tälle ajalle, tälle sukupolvelle Raamatussa, esimerkiksi Malakian kirja, luku 4, jakeet 5-6, ja ilmestyskirjan luku 11, jakeet 3-6, luvatit väkevimmät profeettansa johtamaan ja ohjeistamaan maailmanlaajuista seurakuntaa. He ovat väkevimmät siksi, että he taistelevat myös syvyydestä nousevaa petoa vastaan, ja heillä on valta sulkea taivas ja valta lyödä maata kaikki naisilla vitsauksilla, niin usein kuin he tahtovat. Ilmestyskirja luku 11, jakeet 6-7. Ja tuulikki sanoi, että jos Suomen papiston ja uskovien Kristuksen lampaiden silmät, korvat ja sydän ovat auki kuulla Herran hengen ääni, ilmestyskirja luku 22:17, niin näiden alas laskettujen taivaan portaiden pitäisi olla jo keskeinen puheenaihe Suomen seurakunnan keskusteluissa, tutkiskeluissa sekä saarnaamisessa että opetuksessa. Ja tuulikki jatkaa sanoen, että Herran väkevimmät profeetat sanoivat tuossa live-lähetyksessä: Jehova Jumala, Herramme Jeesuksen Kristuksen Isä, ainoa, joka tiedät päivät ja hetken, sinä olet ainoa, joka tiedät, miksi ikuisuuden portaat on juuri nyt laskettu, juuri tämän sukupolven aikana. Ja he opettivat ilmestyksen hengessä, sekä vanhan testamentin kirjoitusten että uuden testamentin pohjalta, miten Jumalan sana, koko Raamattu opettaa, että emme voi ikinä sydäntämme tähän maailmaan ikuisesti kiinnittää. Me emme voi loputtomiin jatkaa maan myymistä ja ostamista, sillä me olemme vain vuokralaisia täällä maan päällä. Kuinka tahansa arvokasta ja kallista maa sitten onkin, niin kuin esim. Tonttien hinta maailman pääkaupungeissa. Maa on loppujen lopuksi Herran, meidän luojamme. 3. Mooseksen kirja luku 25:23. Me olemme vain vieraita ja muukalaisia täällä. Oikea kotimaamme on taivaassa, ikuisuudessa, luojamme ja isämme luona. Ja tuulikki sanoi, että juuri siksi Herra laski taivaan portaat taivaalle. Ne varjoittavat ihmisiä ja tämän päivän seurakuntaa. Seurakunta on kiinnittänyt silmänsä ja sydämensä liiaksi tähän meille väliaikaisesti annettuun maahan. Tämän ajan seurakunta on kiinnittänyt sydämensä luomakunnan ihaniin antimiin, vaurauteen, rahaan, tavaraan, menestykseen, kunniaan ja maineeseen. Oikein käytettynä kaikki tämä on arvokasta, mutta maa on annettu meille vain väliaikaisesti hallittavaksi ja hyödynnettäväksi. Ja tuulikki jatkaa sanoen, että pelottavaa on, että tämän maan, tämän valtakunnan kuningas on itse saatana ja pimeyden ruhtinas. Hänen suurin halunsa ja päämääränsä on johdattaa Jumalan luoma ihminen helvettiin, ikuiseen eroon Jumalasta. Ja miten makeaa elämä täällä onkin, se ei kestä ikuisesti. Ja tuulikki sanoi, että muistan kun tulin 18-vuotiaana tyttönä, nuorena tyttönä uskoon,
miten sydämessäni oli voimakas iankaikkisuuden nälkä ja jano sekä tietoisuus, että tämä maailma on katoavainen, eikä se ole minun kotini. Tämä iankaikkisuuskaipaus on ikään kuin siruna jokaisen ihmisen sydämessä ja sielussa. Tänä päivänä seurakunta huutaa todellista, pelastavaa iankaikkisuussanomaa. Iankaikkisuussanoma kuuluu selkeänä Herran väkevimpien profeettojen opetuksessa ja ohjeistuksessa. Kenia on luokkahuone, josta opetus lähtee koko maailmanlaajuiselle Kristuksen seurakunnalle. Herran papiston on Suomessakin kuunneltava näitä kahta ilmestyskirjan luvun 11 luvattua todistajaa, joilla on Herran antama valtuutus johtaa tämän ajan seurakuntaa Jumalan valtakuntaan. Heidän kätensä kautta Herra toteuttaa myös tuomioitaan tässä ajassa. Papiston Suomessa on oltava hereillä ja vartioitava ja rakennettava suojamuuri seurakunnan Kristuksen lampaiden ympärille. Suojamuuri, jonka läpi vihollisen saatanan houkutukset syntiin ja katoavaiseen väärään elämään eivät pääse. Viiniä nautiskeleva veltto liberaali maailmaan ja maahan kiinnittynyt papisto menee lampaittensa kanssa helvettiin. Heidän on tehtävä parannus ja vaellettava vanhurskaudessa ja pyhyydessä. Kuten hebrealaiskirja luku 12 ja 14 kehoittaa. Ja se on mahdollista Pyhän Hengen voiman kautta. Ja Tuulikki sanoi, että on saarnattava ikuisuudesta, Jumalan valtakunnasta, jonne me olemme matkalla ja jota varten meidät on luotu. Tämä maailma katoaa ja sen himo, maailma huojuu ja hoipuu liitoksistaan. Seurakunta huutaa ja kysyy, että mikä hetki yöstä on, koska ahdistus loppuu. Kuitenkin lunastus ja vapautus on tulossa, ja Herran väkevimmät profeetat tekevät tässä ajassa valtavia Jumalan ihmeitä ja tunnustekoja, mutta he ovat myös tuomion välikappaleita. Äskettäin he välittivät profetian, jonka mukaan joihinkin maailman osiin tulee tulvia. Ne vievät meidän kalliit aarteemme ja epäjumalamme sekä meidät itsemme tuhoon, ellei Jeesuksen lunastustyö kelpaa meille. Kuitenkin he ovat nähneet myös Messian tulemisen. Tämä kaikki asettaa papiston ja koko seurakunnan vakavalle paikalle. Ja Herran väkevimmät profeetat julistivat meille, että valmistautukaa, peskää vaatteenne Jeesuksen veressä ja vältäkää vanhurskaudessa. Meille kuuluvat myös rakkaan Jeesuksemme sanat. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Luukas 21 ja 28. Alas lasketut ikuisuuden portaat ovat Herran kutsu ja rohkaisu sekä kehoitus papistolle ja koko seurakunnalle, että me valmistautuisimme nöyrästi ja parannusta tehden Messiaan pikaiseen tuloon. Ja Tuulikki sanoo, että sunnuntain sanoma Nairobista oli valtavaa ilmestystä Jumalan valtakunnasta, sen tulemisesta. Toiselta puolelta sanoma muistutti ja varoitti meitä pimeyden valtakunnasta, joka myös tulee. Valitaan oikein ja pysytään oikealla pyhällä tiellä. Jeesus on jo avannut oven ikuisuuteen, jossa saamme nähdä Jumalan kasvoista kasvoihin. Kiitos paljon, Tuulikki, kommentistasi ja painavasta vakavasta sanasta Suomelle. Herra, todella avatkoon suomalaisten hengelliset silmät ja hengelliset korvat ja Suomen papiston hengelliset silmät ja hengelliset korvat näkemään ja kuulemaan, mitä aikaa oikein elämme, todella kriittistä aikaa ennen Messiaan loisteliasta tulemusta. Ja että totisesti Isä Jumala on lähettänyt hänen kaksi profeettaansa ilmestyskirjan luvusta 11 valmistamaan tietä Messiaan loistelijalle tulemukselle. Ja sen tähden meidän tulee kuunnella heitä
ja niitä ohjeistuksia, mitä he tuovat Kristuksen seurakunnalle maailmanlaajuisesti, kuinka valmistautua, sillä he ovat ne edelläkävijät, Messiaan edelläkävijät. Joten kuunnellaan Messiaan edelläkävijöitä, mitkä ovat ne ohjeistukset, kuinka meidän tulee valmistautua. Ja totisesti Herra on todella rakastanut tätä sukupolvea todella erityisellä tavalla. Isä Jumala on tehnyt todella kaikkeensa, anellakseen tätä sukupolvea, menemään sisälle iankaikkisuuteen, Jumalan kirkkaaseen valtakuntaan. Ja nyt, rakkaat suomalaiset kuuntelijat, mennään hetkeksi ylistämään ja sen jälkeen jatkamme. Kallisarvoisat Kirje Suomelle -ohjelman kuuntelijat, tämä on live-lähetys täältä Jeesus on Herra -radiosta, joka tulee teille Keniasta Nakurun kaupungista. Ja vielä ehdin ottamaan yhden kommentin, ja meillä on nyt Johanna linjoilla Espoosta. Ylistys Herralle, siunatut pyhät Suomessa. Tässä on Johanna Mattila Espoosta, ja eilen sunnuntaina saimme olla kokoontuneena Jyväskylään yhdessä monista Suomen paikkakunnilta, ja siellä kuuntelimme väkevän Super Grand Mega -loistelijan sunnuntaikokouksen niiden kahden Herran peljättävimmän todistajan ilmestyskirjan luvusta 11 saarnaamina.
kaikille kansakunnille maailmanlaajuisesti, mikä suuri etuoikeus, mikä valtava siunaus koko Suomellekin kuulla tämä väkevä ikuisuuden sanoma suoraan Isäjumalan valtaistumelta taivaasta, tuoretta kuumaa leipää Kristuksen seurakunnalle maailmanlaajuisesti ja myös Suomessa. Ja kuulimme, kuinka Herran väkevimmät profeetat saarnasivat väkevästi seurakunnalle, että aika on lopussa, tehkää parannus, Messias Jeesus Kristus on tulossa. He saarnasivat, kuinka me olemme kristittyinä ja uskovina muukalaisia tässä maailmassa. Me olemme vain ohikulkijoita, me olemme väliaikaisia tässä maailmassa, me emme kuulu tähän maailmaan. Vaan meidät luotiin taivaallisiin, meidät luotiin taivaaseen ja iankaikkisuuteen. Sillä jokaisella ihmisellä on ikuisesti elävä sielu ja meidän paikkamme on taivaassa. Nyt Isä Jumala on laskenut ne taivaan loistelijat, kirkkauden portaat. Ja Herran väkevimmät profeetat ovat nähneet, kuinka se pyhä, vanhurskas ja kypsä seurakunta kipuaa niitä loistelijaita taivaan portaita loistelijan kirkkailla jaloillaan. Taivaaseen ja ikuisuuteen, ja sitten pilvi peittää heidät sisään sinne Jumalan valtakuntaan, joten valmistautumisen aika meille Suomen seurakuntana myös on nyt, juuri nyt, sillä aika on lopussa, me elämme Raamatun viimeisillä lehdillä, Raamatun ilmestyskirjan viimeisellä lehdillä, ja nyt on parannuksen teon aika siellä erämaassa, jossa Pyhä Henki odottaa meitä. Herra on antanut meille Pyhän Hengen. Ja Pyhä Henki on voimallinen, Pyhä Henki on tehokas, erinomainen ja väkevä, sillä hän on pidätellyt antikristusta yli 2000 vuotta. Ja hän on voimallinen auttamaan meitä. Kun me haluamme pyrkiä pyhyyteen ja vanhurskauteen, niin Pyhä Henki tulee auttamaan meitä. Joten meillä on todella puolustaja ja neuvonantaja. Kuinka mennä syvempään parannuksen tekoon, kuinka tehdä parannusta Herran edessä, mistä meidän tulee luopua elämässämme ja sydämessämme, jotta me voisimme puhdistautua syvemmin ja syvemmin ja olla valmiina, kun Messias Jeesus tulee. Sillä Herran väkevimmät profeetat ovat nähneet sinne toiselle puolelle, sen ylöstempauksen toiselle puolelle, siihen ahdistuksen aikaan ja suureen ahdistuksen aikaan. Ja he ovat myös osallisena sillä toisella puolella tehden Herran missiota siellä. Ja se aika ei ole enää seurakunnan aika, sillä kun ylöstempaus on tapahtunut, niin silloin Pyhän Hengen pyhä asumus on otettu pois ja Pyhä Henki on itse otettu pois maan päältä ja armon aikakausi on päättynyt. Joten nyt on valmistautumisen aika, sillä ylöstempauksen toisella puolen Herran suunnitelmassa ei ole enää seurakunta, vaan hän on kiireinen suojellessaan ja valmistaessaan ja keskittyen Israeliin. Joten Suomen kansakuntana tullaan nyt mukaan tähän väkevään parannuksen teon herätykseen, sillä aika on totisesti lopussa. Voimme nähdä kaikki ne merkit ja näemme, että ne kaksi väkevintä sanansaattajaa, jotka Herra Jeesus on luvannut, jotka Isä Jumala on luvannut Raamatun sanassa, he ovat jo täällä. Herran väkevin profeetta Elia on jo täällä ja he saarnaavat Kristuksen seurakunnassa, siellä seurakunnan erämaassa, maailman erämaassa, seurakunnassa, parannuksen tekoa, pyhyyttä, palaamista takaisin Jeesuksen ristin ja veren, Golgatan vanhan ajan evankeliumiin, siihen todelliseen pelastukseen, jotta me voisimme olla se pyhä seurakunta siellä kapealla tiellä. Aika on totisesti lopussa. Herran väkevimmät profeetat myös saarnasivat ja kysyivät seurakunnalta, mikä oikein on ihminen, että silti Herra Jeesus ja Isä Jumala katsoo meidän puoleemme taivaasta. Hän on luonut koko maailman meitä varten silloin, kun ihmisen sydän oli vielä viaton, silloin kun hänen sielunsa oli viaton, ennen kuin hän lankesi syntiin ja hänen sydämensä saastui ja se viattomuus saastui. Hän oli luonut meidät iankaikkisuuteen, mutta sen lankeemuksen tähden meidän tulee puhdistaa meidän vaatteemme, sillä olemmeko me olleet väärässä seurassa, olemmeko me antaneet itsemme vihollisen seuraan, sen käärmen ja paholaisen seuraan,
sillä nyt meidän on irtisanouduttava kaikesta pimeydestä ja puhdistauduttava Herran edessä syvässä parannuksen teossa, sillä meidän sielumme ovat ikuisesti elävät sielut. Herra on luonut ihmisen sielun ikuisesti eläväksi, joten meidän tulee tehdä valinta. Tämä on se pelastuksen päivä. Meidän tulee tehdä valinta sydämissämme, ketä me palvelemme. Palvelemmeko Herraa Jeesusta? Onko Hän meidän Herramme? Silloin meidän tulee puhdistautua kaikesta vääryydestä ja synnistä Pyhän Hengen avulla. Ja näemme, että meidän sydämessämme on korruptiota, että minkä takia ihminen kyseenalaistaa aina. Mutta silti Herra Jeesus on lähetetty meille. Isä Jumala lähetti meille Herran Jeesuksen välimiehen, sillä hän näki, että me tarvitsemme sen välimiehen, sillä se tie oli suljettu elämänpuun luo, jossa ne kerubit vartioivat leimuavien miekkojen kanssa sitä tietä elämänpuun luo. Ja meidän on todella katsottava ja tarkastettava tällä hetkellä meidän oman pelastuksemme perustaa. Mille perustukselle sinä olet rakentanut pelastuksesi, rakas kuuntelija? Oletko rakentanut pelastuksesi Kristuskalliolle, sille totuuden evankeliumille, niin että et ole vain sanan kuulija, vaan myös sen tekijä? Voit nähdä niistä myrskyistä, jotka tulevat kaikkien osaksi. Olet sitten sillä kapealla tiellä tai lavealla tiellä, niin myrskyt tulevat joka kerta, mutta ne ovat vain testataksesi sitä perustaa, mille perustuksesi on rakennettu. Onko se todella sillä Kristuskalliolla? Oletko kuulijainen sanalle? Ja tässä ajassa, kun aika on muuttunut, Herran sanansaattajien sanomalle, joka on itsensä Isä Jumalan sanoma, sillä hän on nähnyt, että seurakunta ei ole koskaan ennen ollut sillä tiellä kuin nyt. Joten hän on lähettänyt rakkaudessaan ja armossaan ne kaksi väkevintä sanansaattajansa ohjaamaan seurakunnan takaisin sieltä luopumuksesta sille pyhyyden tielle puhdistavan pyhän morsiamen Jeesukselle. Ja myös Herra näkee, että on kaksi eri seurakuntaa seurakunnan sisällä. Oletko sinä rakentunut Baabelin tornia? Oletko kapinoinut Herraa vastaan? Ja oletko luopumuksessa? Sillä me tiedämme sanan mukaan, että jos me emme rakenna huonetta Herran mukaan, jos Herra ei rakenna huonetta meidän kanssamme, että meidän pelastuksemme ei ole Kristusperustalla, sillä Kristuskalliolla, niin silloin rakentamisemme on turhaa, sillä se tulee sortumaan se rakennelma. Vain Kristuskalliolle perustettu pelastus pysyy. Ja Herra myös julisti, kuinka me olemme uskovina maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, niin miten me voimme silloin loistaa pimeälle maailmalle Kristuksen valoa? Joten rakkaat suomalaiset, rakkaat pyhät Suomessa, tarkastetaan pelastustamme, jos me näemme, että on tullut mitään tahroja meidän ja Herran Jeesuksen väliin, niin mennään parannuksen tekoon, palataan takaisin sinne ristin juurelle ja nöyrytään nuhtelun alle, Herran itsensä nuhtelun alle, sillä se vie meidät sinne totuuteen ja pelastukseen, sillä Jeesus Kristus on pian tulossa. Ja me haluamme varmasti nähdä myös tämän väkevän, siunatuimman, lopun ajan Pyhän Hengen herätyksen myös Suomessa. Siunausta ja shalom. Kiitos paljon kommentistasi, totisesti painavaa sanomaa taas Suomelle. Nyt on todella Suomen aika tehdä parannus ja kääntyä pois kaikesta luopumuksesta ja eksytyksestä ja alkaa kuuntelemaan näitä ohjeistuksia Isä Jumalalta hänen kahden väkevimmän profeettansa kautta, jotka Raamattu lupasi tulevaksi. Ja täällä olen saanut myös Maija-Liisalta Jyväskylästä kommentin. Ja Maija-Liisa sanoo seuraavasti: ylistys Herralle. Herra antaa nyt kuumaa leipää ja taivaallista elävää mannaa suoraan taivaan valtaistuimelta, puhuen Herran väkevimpien profeettojen kautta. Tämä on se tie. Seurataan tätä tietä. Joilla on korvat, kuulkoon, mitä henki seurakunnille puhuu. Ja Maija-Liisa kysyy, että oletko tietoinen, että elämme ikuisuuden kynnyksellä? Aika valmistautua on nyt.
sillä se päivä on tulossa äkki arvaamatta, kun Jeesus Kristus saapuu aivan kuin varas, ja me emme tiedä päivää emmekä hetkeä. Pyhä väkevä kirkkauden kuningas, joka kuoli vuodattaen pyhän verensä meidän puolestamme. Mutta olemmeko eläneet niin, että Jeesuksen nimi ei joudu häpeään, vaan saisi tulla kirkastetuksi? Oletteko tulossa taivaaseen, Suomi, sillä taivaan portaat on laskettu varoitukseksi? Muistakaa, että olemme kuin haihtuva savu, olemme vain vierailijoita, ohikulkijoita, muukalaisia. Emme voi myydä ikuisesti täällä maailmassa, myydä ja ostaa. Oletteko tietoisia, että maailma ei ole kotimme? Me emme omista mitään. Kaikki kuuluu Herralle ja jää tänne. Ei ihmisiä, ei ketään hyödytä mitään, vaikka omistaisi koko maailman. Ja Maija-Liisa kysyy, että missä sinun aarteesi on? Kaikki jää, et tuo mitään, etkä voi viedä täältä mitään mukanasi. Ja jos ei Herra huonetta rakenna, niin rakentajat turhaa työtä tekevät. Ja Maija-Liisa kysyy, että jos katsot vaellustasi, niin oletko sinä kuulijainen Herralle, vai rakennatko Baabelin tornia, joka kuvastaa luopumusta, tottelemattomuutta, Jumalan pelon puutetta, joka kuvastaa lankeamista. Jopa Raamattu puhuu siitä, että jopa härkä tuntee omistajansa, jopa härkä tuntee tien kotiin, mutta tietääkö ihminen? Ja Maija-Liisa sanoi, että nyt on aika palata kotiin. Jeesus odottaa ja kysyy, oletteko valmiit, rakkaat ihmiset? Kiitos paljon Maija-Liisa kommentistasi. Totisesti, tämä maailma ei ole meidän kotimme. Meidän kotimme on ylhäällä taivaassa Jumalan valtakunnassa, ei täällä maailmassa. Joten kaikessa mitä teet, siunattu kuuntelija, niin voit aina pitää mielessä ikuisuusnäkökulman ja kysyä, että miten tämä ja tämä asia auttaa minun ikuisuuttani. Ja nyt on aika tullut rukoilla. Elikkä jos haluat vastaanottaa Jeesuksen elämäsi Herraksi, niin pyydän, että toista seuraava rukous perässäni sanoen. Väkevä ja kallis Herra Jeesus, tulen luoksesi tänään parannuksen teossa. Ja Herra, ymmärrän olevani syntinen. En ole arvollinen edessäsi. Teen parannuksen kaikista synneistäni. Teen parannuksen seksuaalisesta moraalittomuudesta. Herra, teen parannuksen valheista. Teen parannuksen luopumuksesta. Ja jokaisesta synnistä, jonka olen tehnyt. Herra, pyydän sinua antamaan minulle anteeksi. Ja pese minut kalliilla verelläsi. Pyydän pyhitä sydämeni. Ja täytä minut pyhällä hengelläsi. Kirjoitan nimeni Karitsan elämän kirjaan. Tänään luovutan sydämeni sinulle. Ja vastaanotan sinut Herrakseni ja vapahtajakseni. Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt tänään. Aamen.
ja rukoilen vielä puolestanne. Väkevä Isä, Jeesuksen väkevässä nimessä, Herra, haluan kiittää jokaisen puolesta tänä iltana, joka on hylännyt synnin ja tullut sinun luoksesi. Ja nyt rukoilen, että voit auttaa heitä ja tehdä tien heidän elämiinsä. Herra, erota heidät maailmallisuudesta. Erota heidät synnistä ja kaikesta pahasta ja rukoilen, että tämä olisi uusi alku heidän elämässään, jotta he voivat elää kunnioittaakseen sinua heidän elämällään, ollen sinulle yksin mieliksi. Jotkut ovat sairaita, jotkut heistä pyytävät ja etsivät töitä, perheen jäsenet eivät ole uskossa. Herra, muista ihmisiäsi tänään ja taistele heidän taistelunsa, sillä mikään ei ole liian mahdotonta sinulle. Jeesuksen väkevässä nimessä. Aamen. Ja siunatut pyhät, tämä oli kirje Suomelle, joka tulee teille maanantaisin, tiistaisin ja torstaisin kello 21 illalla. Kiitos paljon, että olit kuulolla. repentfinland.fi-sivuilta saat lisätietoa. Ja olet lämpimästi tervetullut myös Herran pyhille alttareille ympäri Suomen, Helsinkiin, Tampereelle, Jyväskylään, Saloon, Keuruulle. Olet todella tervetullut ja käythän katsomassa tosiaan lisätietoa repentfinland.fi-nettisivuilta ja sieltä löytyy paljon myös yhteystietoja, jonne soittaa. Olen pastori Anna Anttila. Ja toivotan Herran siunausta teille kaikille. Precious people, I'm Pastor Anantila, and this was a letter to Finland. See you.